Tervetuloa seminaariin. Minun nimeni oli Antti Matikainen ja meillä on tänään aiheena sopimustäsmäytys laskuautomaatiossa. Ja tiedoksi, että jos olet ensimmäistä kertaa mukana meidän webinaareissamme, niin meillä on ollut tässä sarja webinaareja, jotka käsittelevät eri aiheita laskuautomaation alueelta. Me tallennamme tämän webinaarin ja jaamme sen teille nauhoituksena, liikenauhoitukseen hiukan myöhemmin, ehkä jo tänään. Ja minun nimeni on tosiaan Antti Matikainen ja toimin Opus Capitassa kaupallisissa roolissa ja minulla on mukana meiltä tänään Tommi Kouhitko. Tommi, kerrotko lyhyesti itsestäsi? Joo, huomenta vaan kaikille. Eli mun nimi on tosiaan Tommi Kouhi ja Opus Capitalla vastaan tästä laskuautomaatiotuotteesta. Joo, hienoa olla täällä tänään ja kiva, että olette mukana. Tässä on aiheita, joita tänään käymme läpi, eli teemana on sopimustäsmäytys ja ennen kaikkea käymme tätä läpi meidän Invoice Process Automation tuotteen demon kautta. Jos puhun tänään webinaarin aikana IPAsta, niin se ei ole suinkaan ollut laatu tai merkki, vaan viittaan tähän meidän tuotteemme lyhenteeseen. Webinaarin aikana voi jättää kysymyksiä. Teillä on siellä chatti mahdollisuus tässä webinaarissa ja aina säännöllisin väliajoin pysähdymme käymään mahdollisia kysymyksiä läpi. Sopimustäsmäytys on tarkoitettu toistuville laskuille, eli sellaisille laskuille, jotka toimittaja lähettää säännöllisesti tietyn väliajoin. Tämä täsmäytys voidaan tehdä oikeastaan mitä tahansa dokumenttia vasten. Se dokumentti tietenkin voi olla se virallinen sopimus, mutta se voi olla oikeastaan mikä tahansa sellainen tieto, joka kuvaa laskutusperustetta. Käymme tämä tuossa tarkemmin läpi vielä demossa. Meidän tämä tuotteemme eli IPA, Invoice Process Automation, tuote ei ole sinänsä varsinainen sopimusten hallintajärjestelmä, mutta se sisältää kuitenkin perustiedot sopimuksista ennen kaikkea liittyen laskutukseen ja laskutukseen liittyviin asioihin. Tällaisista toistuvista sopimuksista esimerkkejä ovat leasing- ja vuokramaksut, joita käytämme tänään esimerkkeinä demossa, Tommin ajamassa demossa. Nämä sopimukset käyvät läpi tarkastus- ja hyväksymiskierron samalla tavalla kuin laskut. Tämän prosessin aikana hyväksytään summatiedot ja toistuvuusehto sopimukselle. Lisäksi siihen hyväksytään tieto hyväksyttävästä toleranssista. Ja tätä tietoa toleranssista käytämme hyväksi sitten laskun täsmäytyksen yhteydessä. Katsomme tätä tarkemmin ja konkreettisesti demon aikana. Sopimustäsmäytysprosessi on kaksivaiheinen. Ensin linkitämme laskun sopimukseen. Linkittäminen tarkoittaa sitä, että sopimusnumeron, maksajayrityksen ja toimittajatiedon perusteella saapuva lasku linkitetään IPAssa olevaan sopimukseen, jolloin sopimukselta kopioidaan laskulle tilioinnit ja sopimukselle määritetty hyväksymiskierto. Tämän jälkeen laskua yritetään täsmäyttää sopimukseen, mikä tarkoittaa sitä, että mikäli sopimuksella määritellyt summarajat ja toistuvuusehdot täyttyvät, aikaisemmin sopimukselle tehdyt tarkastus- ja hyväksymismerkinnät merkitään laskulle automaattisesti. Ja tällöin ei erillistä laskun manuaalista tarkastamista ja hyväksymistä tarvita. Tässä on ehkä muistutus kesän alun webinaarista, jos joku teistä oli siellä mukana. Käsittelimme silloin esimerkiksi tiedon automaattista rikastamista. Ja nyt esimerkkinä silloin käytimme esimerkiksi sitä, että meillä on haasteita
tiedonlaadun kanssa, nimenomaisesti sopimusnumeron kanssa. Ja muistutuksena se, että esimerkkinä silloin käytettiin sitä, että laskulla voi olla sopimusnumero, ehkä, mutta se on jostain syystä väärässä paikassa. Ja jos näin on, niin se voidaan kopioida oikeaan kenttään sopimustäsmäytystä varten. Se toinen esimerkki tällaisesta laskun datan parantamista nimenomaan sopimustäsmäytystä varten on se, että jos meillä ei sitä sopimusnumeroa ole, niin voimme kuitenkin toimittajatiedon perusteella rikastaa laskulle automaattisesti vakioidun sopimusnumeron ja sitten taas sitä sopimusnumeroa käyttää hyväksi täsmäytyksestä. Mutta nyt voisi olla ihan mielenkiintoista katsoa, että mitä tämä ihan aikuisten oikeasti ja konkreettisesti tarkoittaa. Tommi, näytätkö meille tästä lisää? Joo, mielelläni, ja mä laitan tuon oman ruutun jakoon tuolta, ja toivottavasti alkoi näkymään. Eli jos puhutaan sopimuksista, niin meillä on täällä laskut löytyy omasta listasta, ja sitten meiltä löytyy sopimukset omasta listasta. Mä oon valmistellut yhden esimerkkisopimuksen tänne, eli ikään kuin vuokralasku. Ja sopimusdokumentti tosiaan täällä on pohjalla, eli tosiaan se voi olla mikä tahansa dokumentti, ei täällä ole pakko olla mikään oikea sopimus. Sitten mitä sinne laskulle määritellään, niin sinne määritellään kuka on toimittaja, eli keneltä odotetaan saapuvan laskuja tähän sopimukseen. Ja mikä on tietenkin se, mille näitä laskuja lähetetään. Sitten pakollisena tietona on sopimusnumero, mikä löytyy täältä, ja sitten myöskin se voimassaolo, eli millä aikavälillä tähän sopimukseen odotetaan saapuvan laskuja. Ja vertailukohta sitten laskulla on tietenkin laskun päivämäärä, minkä pitää olla täällä välissä. Sitten voi määritellä myöskin sopimuksen taakse, että jos halutaan tämmöinen muistutussähköposti lähettää sitten tiettyä aikaa ennen kuin voimassaolo päättyy, niin voidaan sellainenkin tänne määritellä. Mitä muuta sopimukselle määritellään? Tilioinnit, eli miten oletuksena tähän sopimukseen liittyvät laskut tullaan tilioimaan. Täällä voi olla useampia rivejä myöskin, ja silloin se tiliointi kopioidaan siinä suhteessa, mitä ne summat on siellä sopimuksen takana, niin siinä suhteessa ne jaetaan se tiliointirivit sinne laskulle. Hyväksymiskierto voidaan myöskin määritellä, eli tässä nyt Inti on määritelty tarkastajaksi ja Andy hyväksyjäksi, niin siinä kohtaa myöskin tämä sopimus saman työnkulun kautta, mitä kiertää myöskin laskut, ja siinä kohtaa sitten Indy ja Andy saa laskut myöskin tarkastettavaksi ja hyväksyttäväksi. Tarkastamalla ja hyväksymällä Indy ja Andy oikeastaan hyväksyy tilioinnit, mitä siellä on, ja myöskin sen laskutusrajan. Eli nyt tähän sopimukseen odotetaan saapuvan yli 2 900 €, mutta alle 3 100 € lasku kerran kuukaudessa. Eli tämä on se peruslogiikka. Ja jos mennään nyt laskujen puolelle, mulla on muutama esimerkkilasku täällä, eli otetaan tämä ensimmäinen lasku tästä näkyviin. Ja nyt täällä laskulla sitten, ja täällä olikin tilioinnit valmiina, otetaan ne pois täältä vielä. Tilioinnit vielä pois, niin näin. Eli nyt tämä lasku on tullut järjestelmään. Mä nyt oikeastaan demonstroin samaa, mitä tapahtui siinä automaattisesti laskun sisäluvun yhteydessä. Eli lasku on jäänyt esikäsittelyvaiheeseen. Ja laskun summa tosiaan, niin täällä alempana, niin tämä nyt osuu siihen väliin, mikä oli siellä sopimuksella määriteltynä. Ja mitään hyväksymiskiertoa täältä ei löydy tiliointeja tässä kohtaa. Jos me ajetaan täältä nyt ikään kuin sama toiminto, mikä tosiaan ajetaan automaattisesti, eli sopimustäsmäytys tälle kyseiselle laskulle, niin nähdään, että tänne laskulle tuli tarkastaja hyväksyjä, tilioinnit tänne alareunaan, ja näköjään nyt se ei päivittänyt tiliointikorttia, hyväksyntäkorttia, niin myöskin hyväksymiskierto tuli sitten sen sopimustäsmäytyksen kautta tänne laskulle.
Eli se sai automaattisesti tarkastusmerkinnän Indin toimesta tällä päivämäärällä, tällä aikaleimalla ja samaa myöskin Indin toimesta. Eli tämä meni nyt koko ketjun läpi ja siinä valmiina Rescontraan tehtävävaiheeseen. Otetaan toinen esimerkki täältä laskulista, eli tämä lasku, missä laskun summa ylittää sen sopimuksella olevan rajan, mikä siellä oli määritelty. Jos me tälle laskulle tämä juttu, eli ajetaan ne sopimustäsmäytys tehtävä, niin nähdään, että tänne edelleenkin tuli tilioinnit, ja mä nyt käyn taas toisella laskulla ja tuun takaisin, niin se päivittää myöskin tuon hyväksymistietokortin. Eli nyt Indi ja Andy määriteltiin automaattisesti laskulle, mutta ei saanut automaattisesti tarkastus- ja hyväksyntämerkintää, koska lasku ei ole niissä toleransseissa, mitä oli sopimuksella määritelty. Ja tämä lasku tosiaan koski lokakuuta ja edellinen lasku oli syyskuun lasku. Eli tämä on lyhykäisyydessään se, että miten tämä sopimustäsmäytys toimii. Ja mä menen takaisin tuonne esityksen puolelle. Ja siellä on vielä toi kertauksena se, että mitä tuossa äsken nähtiin. Eli toimittajan ja sopimusnumeron perusteella lasku kohdistuu sopimusdokumenttiin. Voimassaolo pitää olla laskun päivämäärä pitää olla voimassaolon sisällä. Sopimukselle voidaan määritellä hyväksymiskierto. Laskun löytäessä sen sopimuksen hyväksymiskierto määritellään automaattisesti, kuten myöskin tilioinnit kopioidaan sopimukselta, mitä sinne on määritelty. Laskutusrajat, mikäli ne pätee sisään saapuvalle laskulle, niin silloin myöskin, mikäli lasku on tarkastettu tai hyväksytty, niin myöskin se tarkastus- ja hyväksyntämerkinnät saadaan sinne laskulle päivitettyä. Eli linkittämisellä saadaan vähennettyä se Rescontran työ, ja sitten mikäli laskutusrajat myöskin täsmää, niin silloin saadaan myöskin näiden ikään kuin bisneskäyttäjien, loppukäyttäjien työ saadaan automatisoitua. Hyvä. Sitten meillä on tämmöinen poll-kysymys täällä. Eli tässä kysytään sitä, että nyt mitä äsken näitte nopeasti tuossa, mitä Antti kertoi, ja mä näytin tuotteesta, niin miten te näette, että miten tämä voisi mahdollisesti automatisoida teidän näitä saapuvia toistuvia laskuja? Että tämä on vähän toimialasta riippuen, niin jossain tietyillä toimialoilla on paljon tämmöisiä toistuvia laskuja, mutta jossain saattaa olla sitten, että on tosiaan nämä esimerkiksi vuokralaskut tai leasinglaskut, niin ne on ainoita, mitä voisi mahdollisesti automatisoida. Jos teillä on jotakin, haluatte kommentoida laajemmin vastausta, niin se toki onnistuu esimerkiksi siellä chatin puolella. Ja muutenkin, jos tästä Tommin demosta tai muutenkin heräsi kysymyksiä, niin chattiin ehdottomasti saa laittaa, niin käydään niitä kysymyksiä tässä vielä läpi. Joo, nyt alkaa vastauksia tullakin. Joo. Samalla voidaan ehkä ottaa tuosta kysymys, että onko olemassa budjettipohjaista sopimustäsmäystä? Mitä Tommi tähän sanoisit? Joo, on. Eli tässä nyt näytin sen niin kuin pelkän toistuvaislaskun täsmäytyksen, miten se tapahtuu, mutta on myöskin niin kuin toisen tyyppinen sopimus, missä on sitten lisänä vielä budjetti. Eli sitä mukaan, kun saapuu laskuja siihen sopimukseen, minkä takana on sekä tämä toistuvuussääntö ja myöskin ne summarajat, niin sen lisäksi myöskin budjetti. Eli laskut menee automaattisesti tai puoliautomaattisesti läpi niin kauan kuin siellä on budjettia. Eli se saapuva lasku aina vähentää sen budjetin määrää, mikä siellä on annettu. Eli vastaus on, että löytyy myöskin budjettiperusteinen täsmäys. Joo, kiitos kysymyksestä. Oikein hyvä tarkastus. Joo, meillä taitaa vastaukset valmistua ja
puolet, eli tasan 50% vastasi tähän kyselyyn, että joitain laskuja mahdollisesti voisi automatisoida, ja niinhän se onkin. Ja että niin kuin Tommi sanoi, että vähän riippuu toimialasta, prosesseista, toimitteista ja niin edelleen, niin se tällaisen sopimuspohjaisen automaation mahdollisuus on vähän vaihtelee, mutta yleensä nyt jonkin verran organisaatiossa aina on tällaisia laskuja. Sitten 3/3 sanoi, että useita laskuja voisi automatisoida ja jotkut eivät vielä oikein tilannetta tiedä. Mehän mielellään käydään, mä tuossa lopussa näytänkin meidän yhteystiedot vielä, jos niitä ei ole, niin mielellään käydään, varsinkin jos asia on vähän epävarma, niin käydään mielellään sellaisen lyhyen työpajan kauttakin näitä asioita läpi, voidaan vähän tarkemmin penkasta teidän tilannetta ja laskumassaa ja laskutyyppejä ja toimittajatyyppejä ja niin edelleen, jos sitten käydään läpi, että onko siellä automaatiossa mahdollisuuksia vai ei. Mutta oikein hyvä ja kiitos kysymyksestä ja nyt kysymyksiä saa vielä laittaa tietenkin eteenpäin. Tämä meidän Invoice Process Automation eli IPA-sanaa käytiin jo tässä aikaisemmin. Tämä kuuluu laajempaan tuoteperheeseen, jota me kutsutaan nimellä Business Network. Ja tämä Business Network-ratkaisu perhe kattaa ostoprosessin ja myyntiprosessin kattavasti, ja me olemme Opus Capital tämän ostoprosessin ja myyntiprosessin verkoston ja automatisoinnin asiantuntijoita, ja me mahdollistamme sitä kautta meidän asiakkaille konkreettisen verkostoitumisen yhteistyökumppaneiden kanssa, organisaatiorajat ylittävän syvä integraation, nimenomaan sen konkreettisen puolen siinä. Laskujen automaatio liittyy luonnollisesti kiinteästi laskujen vastaanottopalvelu, jonka avulla meidän asiakkaat voi vastaanottaa laskuja kaikista kanavista ja kansainvälisistä ja lokaaleista verkostoista. Ja näin saada ne laskut sisälle mahdollisimman hyvällä tietosisällöllä ja tietenkin integroituen tähän laskujen käsittelyprosessiin. Meillä on myöskin mahdollisuus ottaa käyttöön portaaliratkaisut, joka on tosi kätevää silloin, jos on paljon pientoimittajia tai kansainvälisiä yhteistyökumppaneita. Sellaisia toimittajia, joilla ei syystä tai toisesta ole teknisiä kyvykkyyksiä tai kulttuuria lähettää niitä laskuja täysin digitalisoidusti. Ja tällä tavalla voidaan saada paperi- ja sähköpostilaskut, sanotaan vaikka digitalisoitua niin, että ne tulee täysin digitaalisena jatkokäsittelyä varten. Datan laatu totta kai vaikuttaa myöskin automaatiomahdollisuuksiin. Meiltä saa tietenkin myöskin myyntilaskujen lähettämiseen liittyvät palvelut taas kaikkiin kanaviin ja kansainvälisiin ja lokaaleihin verkostoihin. Ja sitten order to cash ja purchase to pay puolelta voisin mainita sen, että siellä puolella on tulossa nyt tänä ja ensi vuonna todella iso muutos. Eli Suomen valtio alkaa vaatia tuosta huhtikuun alusta verkostomaista, eli niin sanotusti PEPPOL-muotoista, eli standardimuotoista hankintasanomien käsittelyä omilta toimijoiltaan. Tämä siis ensi vuoden huhtikuun alusta. Tämä julkisen sektorin voimakas ja hyvin hieno panostus tähän muutokseen tulee vaikuttamaan siihen, että markkinadynamiikka muuttuu, ja mielellään kerron tästä lisää. Tämä on erityisen tärkeää niille, joilla valtio tai julkinen sektori on iso asiakas, mutta myöskin muille. Miten tässä asiassa voisi päästä sitten konkreettisesti eteenpäin? Me ollaan Tommin kanssa usein vedetty sellaisia, varsinkin jos asia on sellainen, että ei ole vielä ihan selkeät ajatukset, mikä on eksakti alue tässä puolessa, niin me ollaan mielellään vedetty sellainen 90 minuutin työpaja. Ja tyypillisesti me ollaan käyty läpi erilaisia strategioita, miten laskun automaatio tai laskun käsittely on organisoitu erilaisissa organisaatioissa ja toimialoilla ja niin edelleen. Ja käyty samalla läpi sen kyseisen organisaation nykytilaa. Nykytila tarkoittaa
mikä menee hyvin tänään, missä on haasteita ja mihin halutaan tulevaisuudessa mennä. Ja peilattu sitten tämä laajempaa meidän järjestelmän demoa sitä vasten. Eli kun ymmärretään, mikä on haasteena, mikä on toiveena, ja niin sitten katsotaan mahdollisuuksien kautta sitä meidän järjestelmän demosta, mikä sitten konkretisoi sen, mihin on mahdollisuuksia mennä. Jos tällainen kiinnostaa, tai tietenkin mikä muu asia tahansa ja vielä askarruttamaan, niin suosittelen tosissaan ottamaan yhteyttä. Tuossa on minun yhteystiedot. Voi toki jättää myöskin, jos haluatte käydä läpi asiaa tarkemmin, niin toki tuonne chattiin voi jättää myöskin yhteystiedot. Meillä on myöskin meidän verkkosivulla asiasta enemmän tietoa, eli opuskapital.com, ja suomenkieliset sivut löytyy kautta FI ja sitten kautta laskuautomaatio. Sieltä löytyy paljon erilaisista tavaraa. Jotain löytyy myöskin meidän YouTube-kanavalta, eli siihenkin kannattaa tutustua, ja meidän verkkosivulta löytyy myöskin tietoa, ja löytyy kohta vielä enemmän tietoa siitä, että mitä webinaareja me ollaan aiheesta pidetty aikaisemmin. Eli suosittelen lämpimästi, paitsi tähän materiaaliin tutustumista, niin myöskin totta kai, että ottakaa heti yhteyttä ihan pienellä kynnyksellä, jos vaan ihan ajatusten vaihtokin kiinnostaa. Kiitoksia tästä nopeasta webinaarista, ja toivottavasti saitte tästä irti jotain. Me lähetämme tästä webinaarista nauhoituksen teille ehkä tämän päivän aikana tai viimeistään huomisen aikana, ja voitte referoida sitten näkemäänne ja kuulemaanne myöskin sen nauhoituksen kautta. Kiitos vielä kerran ja oikein hyviä elokuun viimeisiä päiviä. Joo, kiitos.